Seuraavaksi haastattelupisteellä HJK:n keskenttäpelaaja Fredrik Lassas. Fredrik, minkälainen ottelu tuo oli pelata Barcelonaa vastaan? No tietenkin ihan mieletön matsi. Että 40 000 katsomossa ja kun itse tottunut siihen, että on 5 000, niin kyllä se niinku toi fiilistä tuohon. Ja muutenkin pelata niinku maailman parhaita vastaan, niin on se niinku, ainakin tässä vaiheessa elämää ei ollut sellaista vastassa vielä, mutta hyvältä tuntui. No minkälaista se nyt sitten oli pelata maailman parhaita vastaan? No oli se vaikeaa. Kyllä siinä näkyy, että aika paljon jouduttiin niinku pakittaa ja ottaa vastaan, että niin taitavia poikia vastassa tai miehiä vastassa, että ei siinä voinut muuta kuin kun ottaa vastaan ja sitten kun saatiin pallo, niin koittaa vähän syötällä omille, mutta ei siinä muuta voi joku olla rohkea ja sitten kyllä mä kumminkin aika tyytyväinen matsi on, mutta kova matsi. Mitä mieltä sitten omasta peliesityksestä tänään? No, mulla oli ennakko oli silleen, että koitan olla rohkea ja uskaltaa pelata. Ja mun mielestä ihan onnistuin niin kuin siinä, että tietenkin jonkun verran menetyksiä, mitä ei saisi tulla. Mutta jos ei uskalla kokeilla, niin sitten ainakaan tiedä omaa tasoa. Että siinä mielessä on kyllä tyytyväinen. Varmasti tämmöinen peli sytyttää paljon ja antaa virtaa loppukaudelle. Tärkeitä pelejä vielä tulossa. Miten tästä ammennetaan sitten loppukaudelle voimaa, jotta mennään Eurooppa-liigaan? No tietenkin varmasti tulee hetkiä tuossa Rapid Wien-matsissakin, kun pitää osaa puolustaa syvältä ja pitää vierat poissa. Ja kyllä mä uskon, että sekä niin kuin pelillisesti että hengellisesti saadaan tästä tällainen hyvä sytytys ja hyvä fiilis joukkueessa, että mennään lohkovaiheeseen. Kuka oli se Barcelonan pelaaja, jota vastaan oli tänään inhottavinta pelata? Kuka oli heistä paras? Mä sanoisin ehkä, että Pedro oli vaikein. Kaksijalkana ja niin uskomattoman nopea vaihtaa suuntaan, että siinä ei niinku ehtinyt lähellekään, kun se oli vaihtanut puolta. Sitten kanssa ehkä tämä Delofeu, joka tuli sisään lopussa, että se juoksee niin pirun kovaa, että siinä on vaikea pysyä perässä. Että ehkä näin. Minkälaisia pelillisiä asioita tästä pystyy ammentamaan ja parantamaan omaa peliä sitten jatkossa, kun näkee, että miten ne maailman parhaat pelaa? No kyllä ehkä sellainen, kun katsoo niiden kurinalaisuutta, että helppoja syöttöjä, peliasento on aina hyvä. Ei ole aina pakko antaa se S-syöttö, vaan tällaisia ehkä. Tällaisia juttuja tulee mieleen, kun on pelannut niitä vastaan ja huomasi, että jos ei pysty syöttämään eteenpäin, niin syötetään taaksepäin ja pidetään palloa. Kyllä ehkä sellainen tulee mieleen. Kiitos Fredrik Lass. Kiitos paljon.